Kuukauden parhaat sekunnit filmisarjan voittajaksi on valittu Koffin vaeltaja. Raati perustelee. Mainos on puhutteleva, tarinallinen ja ehjä kokonaisuus. Siinä on hyvä idea, toteutus ja se herättää lämpimiä mielikuvia. Sinebrew Koff on pian 200-vuotias perinteikäs panimo, jonka tuotemerkki Koff on. Ja Koff historiansa takia on tuttu monille suomalaisille ja monilla on siitä jo ennestään oma mielikuvansa. Ja nyt tässä kampanjassa tavoitteena oli tuoda esille Koffin vahvuuksia ja hyviä hetkiä, joita hyvässä seurassa vietetään oluen parissa. Halusimme viestiä tuotteen raikkautta ja laatua, mutta myös hyvän seuran tuomaa lisää olutnautintoon. Kaikki tämä tehtiin tietysti Koffille ominaisella tavalla, eli rennolla asenteella ja hyvällä meiningillä. Lähtökohta oli luonnollisesti brändin omista vahvuuksista, eli Koffhan on tietysti kaupunkilainen brändi, jonka tavoitteena on tuoda ihmiset yhteen viettää hauskoja hetkiä. Ja me lähdettiin sitten kärjistämään sellaista tilannetta, että missä tulisi kaikista eniten ikävä, hyvää olutta ja hyviä ystäviä. Ja siitä syntyi tarina sitten kaupunkilaisesta miehestä, joka lähtee elämänsä erämatkalle ja jossain vaiheessa luonto ottaa kuitenkin kaverilta luulot pois. Ja sitten paikalle saapuu Koffin Spora, joka tuo ne ystävät ja hyvän oluen paikalle. Tietysti Sporan rooli tähän koko tarinaan on ollut sinänsä tietysti niin kuin luonnollinen valinta, koska se on hirveän tärkeä osa Koffin omaa historiaa ja tavallaan sellainen elementti, minkä kaikki Koffin ystävät tuntee ja muistaa. Ja tavallaan tähän löytyy erittäin hyvä rooli sille ja se toi yllättävän ja hauskan lopun tälle tarinalle. Suunnittelun alkuvaiheessa mietittiin ihan samaa, että miten tunnetaan, mutta kävi hyvin pian ilmi, että Spora Koff on ympäri Suomen hyvin, hyvin tunnettu. Se on kaupunkikuvassa Helsingissä ikoninen elementti ja sitä ei voi olla huomaamatta, jos se tuolta kulman takaa kolistelee. Moni on kuitenkin Helsingissä pyöriessään niin siihen törmännyt ja sana siitä on levinnyt. Sitten kun se ajaa tuolla ydinkeskustaa ympäri ja on kuullut tutulta ja muilta, että sen kyytiin kyllä moni haaveilee joku päivä pääsevänsä. Ihan tietysti voi lähteä jo ohjaajasta, joka on tietysti yksi Suomen tunnetuimpia elokuvaohjaajia tällä hetkellä. Ja Hjalmari Helanderhan on sitten niin kuin edellisen tuotantonsa tehnyt muun muassa Samuel L. Jacksonin kanssa, joka oli tietysti niin kuin meille kokonaisuutena hieno homma, että saatiin Hjalmari tähän projektiin mukaan. Hyvä mainonta täytyy viihdyttää ja hyvä mainonta viihdyttää. Ja tässä tilanteessa iso kiitos kuuluu koko porukalle tämän projektin taustalle, eli mainostoimistolle, mediatoimistolle, tuotantoyhtiölle, ohjaajalle, maikkarille. Kaiken yhteistyön ja lopputulos on loistava, asiakas on tyytyväinen. Mikko, onks siellä kylmää ja märkää? No niin on täälläkin! No nyt on raikasta. Koff, raikasta menoa.